Mista, mai puhutaan tänään. Minä en tiedä mistä. No, näettekö tämän Monessa. kuvan? Kyllä. Mistä, Larissa? Unesta. Unesta, Unesta. kyllä. Unesta jo. Unesta ja nukkumisesta. Nukkumisesta, nukkuminen, kyllä. Larissa, nukutko hyvin? Ei joka yö nuku hyvin. Joo. Nukutko huonosti joskus, Larissa? Joskus nukun huonosti. Miksi? No, vähän nukun. En tiedä miksi. Joo. Okei. Okay. Esimerkiksi mä nukun huonosti joskus vauvan takia, koska mulla on joo, vauva, tyttövauva, 4 kuukautta. Joo. Ja tämän takia nukun joskus huonosti, kyllä, tosi vähän. No entä Kamana, nukutko sä joskus huonosti? Joo, joskus huonosti. Miksi huonosti? Joo. Joo, joskus silmäkipiä ja selkäkipiä. Joo. Okei. Joo. Miksi sulla on joskus silmät? Miksi silmät kipeät? Koska Tietokone, ei. mä töitä tietokoneella. Joo, sä teet töitä tietokoneella. Joo. Joo, etätöitä, kyllä. Joo. Joo, entä selkä? Ja Miksi? Joo. mä istun Pitkään jo pitkä aika. aika. Joo, Joo, joo. joo. Istu tuolella. Onko sulla Tuolle. työtuoli? Joo. Työtuoli kyllä, mutta sä istut pitkään aikaa ja Joo. tämän Joo. takia sulla on Joo. selkäkipi. Kipeä Kyllä, selkäkipi. kyllä. Joo, hyvä. Täällä on monta opiskelijaa. Joo, no entä suet? Kuuletko? Tervetuloa. Suet. Ei, mikrofoni ei toimi. Ipara, tervetuloa. Ah, nyt. Joo. Oh, hyvää päivää kaikille. Moikka, Lupo. Moikka, moikka. Suet. Voisitko, joo. Joo. Voisitko avata, Mikki? Kiitos. Nukutko hyvin? Joo, nukkuu hyvin. Joo. Nukutko huonosti joskus? En. En koskaan. Joo, okei, hyvä. Hei, näetkö sä painajaisia? Suet. Joskus näin, Mitä se mutta tarkoittaa tämä harvoin, sana? Joo, joskus mutta harvoin. paha uunia. Kyllä, joo. Niin kuin kauhuelokuva. Niin Vai kuin ei komedia, ei. Missään horror. nimessään. Kyllä, horror. Joo, Nightmare, right? kauhuelokuva. It's night Kyllä. englanniksi. Kyllä, joo, painajainen, jos yksi, tai sitten painajaisia, joo. Näetkö sä lupa painajaisia joskus? Joo, tietysti. No Kyllä, joskus. Se joskus. on harvinainen asia, mutta joo. Okei, joo, kyllä, kaikki me, mä luulen, kaikki me joskus Joo, näemme painajaisia. varmasti. Joo, kyllä. Nukutko sä joskus huonosti, lupa? No joskus, tietysti. Miksi? Jos nukut huonosti, niin miksi? No, minä en tiedä. No, Esimerkiksi, joo. jos minulla on vähän aikaa nukuakseni, Okei. Joo. ehkä sen takia. Joo, kun sulla on vähän aika nukkua, joo, sitten ehkä vähän stressiä Joo. tästä tulee, joo, okei, ja sä nukut huonosti, kyllä. Tai ennen matkaa esimerkiksi, onko sulla joskus ennen matkaa? Oh, joo, kyllä. Joo, Ennen matkaa. esimerkiksi, tai
kun sä oot kipeä, nukutko hyvin? Jos. Kun olet kipeä, nukutko hyvin? Pää kipeä? Ei, kun olet kipeä, olet sairas. Okei. Okay. Joo. Kun olet kipeä, olet sairas, nukutko hyvin? No, ei niin hyvin. Joo, en nuku hyvin, kyllä. Päätä särkee ehkä, tai ehkä nokka tai nenä tukossa. Joo, kyllä. Tai sitten yskittää esimerkiksi, kyllä. Hyvä. Okei. Tuota, hetkone, mä kysyn vielä vaikka Mariannalta. Marianna. Ja hei kaikille. Moikka. Morjens. Näetkö sä painajaisen? Harvoin. Mutta kyllä ja. Joo, joskus me kaikki kyllä näemme niitä. Mm-hmm. Joo. Nukutko aina hyvin? No tavallisesti minä nukun hyvin. Mutta kun elämässä on jotakin ongelmaa, sitten tietysti nukun huonosti. Joo, kun jokin asia vaivaa. Kyllä. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Puhut hyvin suomea. Tosi hyvä. Kyllä. Okei. Sitten tämä. Voisitko, Marianna, voisitko sä lukea tämän lauseen? Tämä. Kolmas. Joo, kyllä. Mm-hmm. Mä heräilin yöllä monta kertaa. Joo, tämä sana heräillä ja sitten toinen sana herätä. Mikä on ero niiden välillä, Marianna? Heräillä ja herätä. Minä en tiedä, miten se englanniksi on, mutta ymmärrän. Sä ymmärrät, kyllä. Osaatko selittää suomeksi? Kun on paha uni, sitten ihmiset avaavat omat silmät. Kyllä. Joo. Ja enää emme nuku. Joo. Eli heräillä sä avaat omat silmät monta kertaa. Joo. Yöllä. Mutta herätä sä avaat silmät aamulla esimerkiksi ja sitten syöt aamupalaa ja menet töihin. Ymmärrätkö sitten, sitten herättää tarkoittaa, kun sinä herät aamulla. No joo, tai sitten sä heräät kerran. Herät ja menet vessaan vaikka ja ehkä et nuku edes enää, mutta heräillä et monta kertaa yöllä. Mm-hmm. Ymmärrätkö nyt? Kyllä. Joo, kiitos. Joo, no miten sulla menee yöllä? Heräiletkö sä monta kertaa, Marianna? Heräiletkö sä monta kertaa? En. Tavallisesti nukun hyvä. Okei. Okay. Voisitko lukea nyt tämän lauseen? Tämä. Mä nukuin kuin tukki. Joo. No, tai mä nukun. Yleensä esimerkiksi nukun kuin tukki, nukun sikeästi. Eli sinä nukut sikeästi, mä luulen. Eiks vaan? Nukutko sä sikeästi, Marianna? Mitä se tarkoittaa? Että sinä et heräile monta kertaa. Selvä. Mm-hmm. Joo. Sulla on siis hyvin menee. Sä nukut. Hyvin nukut, pitkään nukut, et heräile. Joo, sikeästi, kyllä. Hetki. Joo, täällä on kyllä monta osallistujaa. Joo, kysy vaan. Saatko sanoa englanniksi sikeä? Mitä se tarkoittaa? God. En. Odota. Okei. En osaa. Sikeästi. Odotapa. Kyllä mä voin katsoa netistä. En minä osaa englanniksi nyt sanoa. Hetkonen, okay. Sikeästi. Sikeästi. Odota.
Ei se kyllä soundly fast. Ei. Pieni hetke nukkua sikeästi. Elikkä sä nukut tosi tosi hyvin, sä et heräile sikeästi. Joo. Jos mä löydän, en ole varma. Ehkä mä en löydä kyllä lupa. Mutta kun sä nukut tosi hyvin, aha, sä et heräile 100 kertaa yöllä. Sä nukut vain hyvin sikeästi. Ah, joo, sulla on syvä, deep. Joo, kyllä. Syvä uni, okei. Okay. No mitä lupa? Nukutko sä sikeästi? No, joo, nukuin. Sikeästi. Joo, sikeästi. Minä nukuin sikeästi. No. Auki se mikrofoni. Aha, kiitos. Joo. Ei mitään. Monen asti sä nukut yleensä. No vaikka arkipäivänä. Lupa. Monen asti sä nukut. No tänään minä nukuin 7 asti. Okei, no nyt on viikonloppu. Entä sitten arkipäivänä, esimerkiksi huomenna, monen asti sä meinat nukkua? Meinata to be going to. Milloin minä menen nukkumaan tänään? Tai? Joo, ei. Pieni hetki. Moneen asti sä meinat nukkua. You are going to sleep. Joo, kyllä. No. Huomenna. No. No, minulla ei ole raja, no, koska minulla on työ vain illalla, siksi minä voin nukua paljon ja siksi, no, minulla ei ole raja. No, joo, monen... on sulla iltavuoro huomenna. Joo. Elikkä sä nukut pitkään. Joo, minä voin nukkua pitkään. Joo. Onko tämä sana ok, lupa? Meinata. Meinata. Joo. Ei, minä aikoa. Aikoa. Meinata puhekieltä. Aha, meinata. Joo. To be going to. I'm going to. Mä meinaan nukkua 7 asti. Esimerkiksi, tai 6 asti. Joo, ymmärsin. Hyvä. Kuka ei ymmärrä? Ehkä tätä saa, tai sitten sikeästi on lempi. Onko okei tämä sikeästi? Moi. Moikka. Ymmärrätkö sä tämän sanan? Minä nukun tosi vielä sikasti. Sikasi, tarkoittaa saakka. Ei sika. Ei sika. Sika on a pig. Eli eri asia. Se on huono sana. Tai siis se on normaali sana, mutta ei se sovi nyt. Sikeästi, kun sinä nukut tosi hyvin, lempi, sinä et heräile 100 kertaa yöllä. Okei? Okei, nyt mä ymmärrän. Joo. Nukutko sä sikeästi? Joo, oli tosi hieno sikeästi nukkua. Hyvä. Joka yö siis. Joo. Niinkö? Joo. En koskaan herään. Heräsin 1 kerran aamulla asti. Herään. Joo. Mä herään aamulla. Herään, joo. Monen asti sä nukut yleensä, lempi? Kello. Ainakin 6 asti. 9. 6. 8 asti. 6. 6.
Kello 6 sä herät. Joo. Onko oikein? Aha, okei. Okay. 6 asti. 6 Kello 6 aamulla sä herät. Joo. Hyvä. Joo, 6 asti, kyllä. Lempi, voisitko lukea tämän? Koko lauseessa? Joo, tämä lause. Mä nukuin kuin tukki. Mitä tukki? Joo, mitä tukki? Apua. Marianna, Larissa, ehkä tietää tai joku kutsuet. Ketkä kaikki on lukoja? Se on tukki, mutta lapsen pieni. Nukuin kuin lapsi. Joo, eli tosi hyvin, kyllä niin kuin sikeästi. Mm-hmm. Joo. Nukun sikeästi, nukun niin kuin nukun. Onko tukki puhekieli? No niin sanotaan. Mm-hmm. Niin vain sanotaan. Mm-hmm. Joo. Mitä? Kamana. Pitkä aika nukun. Se voi olla myös lyhyt aika. Miksi? Mutta sä nukut tosi hyvin. Mm-hmm. Joo, sä et heräile, vaikka 4 tuntia nukut tosi hyvin kuin tukki. Okay. Joo, hyvin nukut, kyllä. Kiitos. Joo, niin sanotaan. Kyllä, joskus. Ei aina ehkä, mutta kyllä. Mm-hmm. Okei. Okay. Ymmärrättekö kaikki nyt? Onko tukki jokin objekti, joo, tai sen objekti, tai no. Tämä, kato, no, niin kuin sanonta, niin sanotaan vain, että jos nukut hyvin, sä nukut kuin tukki. Aha. Tosi. Taas niin kuin syvä uni sulla on ja nukut hienosti. Aha. Et heräile. Joo, niin sanotaan lupa. Aha. Eli jos sä sait nukuttua tosi hyvin, okei, sä vain sanot, että no niin, nukuin kuin tukke tänään. Eli nukuin tosi hyvin kyllä. Okei? Okay? Okei. Okei, koska englanniksi, mä en ole katsonut kyllä, mitä englanniksi nukkua kuin tukki. Ootapa, jos mä nopeasti löydän, katsotaan. Sleep like a log. Sleep like a log. Joo, sleep okay. Like a log. All right. Kyllä, mutta se tarkoittaa nukkua hyvin. Okei, okay, joo. Okei. Okay. Ymmärrät nyt, hyvä. Atsuet, ymmärrät sä nämä kaikki? Varmaan. Joo. Tatjana, ymmärrätkö sä kaikki? Joo, ymmärrän. Hyvä, okei. Okay. Nukutko hyvin, Tatjana? Joo, tänään minä nukuin kuin tukki, koska minulla on vapaapäivä. Joo. Hyvä. Eli viime yön, mitä sä tarkoitat? Milloin? Otitko sä päikkäriitä? Viime yöllä. Viime yönä, okei. Okay. Okay. Viime yönä. Joo, hyvä. Viime okay. Yönä. Joo. Koska kun sä nukut päivän aikana, eli päivällä, joo, mikä sana? Jos päivällä nukut, Tatjana, mikä sana suomeksi? Nukua päivänä. Joo. Päikkäri. Päikkäri? Päikkäri, joo. Päikkäri. En tiedä nyt, kiitos. Joo. Esimerkiksi mun suomalainen puoliso sanoi, että no niin, nyt mä otan päikkärit, tai sitten menen päikkäreille. Se tarkoittaa sitä, että on päivä, joo, ja hän menee nukkumaan vaikka 2 tuntia tai ehkä vain 1 tunnin, en tiedä, ehkä 1.5 tuntia, päikkärit, eli kun sä nukut päivällä. Ymmärrätkö, Tatjana? Joo, ymmärrän.
Esimerkiksi minulla on aamuvuoro, yleensä otan päikkärit. Joo, kyllä. Tämä on puhekieltä. Tämä on puhekieltä. Niin suomalainen sana, lupa. Joo, otan päikkärit, menen päikkärille. Aha. Joo, nukun päikkärit, kyllä. Nukutko sä päivällä, lupa? Joo, tietysti. Joo. Esimerkiksi no, työtä ennen, joo. Ja minä ennen otan... iltavuoroa tai... Joo. Teetkö sä yövuoroita? On... Joo, minulla yötyö. Okei, kyllä. Elikkä se on ajankohtaista tämä päikkärit aktuaalina. Joo. Joo, kyllä, ajankohtaista tämä asia on ajankohtainen. Kyllä. Ymmärrättekö kaikki nyt? Lempi. Ymmärrän, otan... kiitos. Hyvä. Kamana? Joo, pitää ymmärrä. Hyvä, okei. Nyt minä poistan nämä kaikki hetkonen ja katsotaan lisäsanastoa, eli lisä ehkä uusia sanoja tai tuttuja sanoja, en tiedä. Kamana, voisitko lukea tämän? Joo. Kiitos. Mä on aamui virku. Joo. Aamui mihinen. Voisitko selittää, mitä se tarkoittaa tämä aamupirkko tai aamuihminen? Aamuja? Tämä... Joo. Oho. Kuka osaa selittää? Kuka voi auttaa? Ihminen, kuka herää aamulla. Joo. Kyllä. Eli ei aamupäivällä. Se herää iisisti, Marianna. Helposti iisisti, eli ei mitään ongelmia. Että, joo, esimerkiksi minä. Mä herään 6:30-6:00. Mä oon aamuvirkko ja mulla on paljon energiaa aamulla. Mä oon aamuvirkko. Joo. Olet vilkas, joo. Aamulla. Olen vilkas ja tämmöinen energia täynnä, mutta sitten illalla mä haluan nukkua, mua nukuttaa ja me aikaisin nukkumaan. Mm. Aikaisin. Joo, esimerkiksi kello 9 me nukkumaan. Kyllä. Mua nukuttaa, lupa. Mua nukuttaa. Noin 9:00. Kello 9. Joo. Minä ymmärrän. Aha. Kyllä. Joo. Silmät menee itsestä kiinni. Joo. Mä en voi kontrolloida. Joo. Enää yhtä mitään, kyllä. Entä sä, lupa? Ootko sä aamuvirkko vai ootko sä iltavirkko? Minäkö? Joo. Minä olen enemmän... Sellainen aamuvirkku, joo. Mä oon aamuvirkku. Joo, aamuvirkku, kyllä. Elikkä sä oot iltauninen. Oletko iltauninen? Joo, niin kuin mä. Mä haluan nukkua illalla jo kello 9. Joo, mua nukuttaa. Ja illalla. Joo, kyllä. Monelta sä meet nukkuma tavallisesti? No. Kuin sinä, minä, 9:00. Joo, minäkin menen, joo. Menen nukumaan 9:00, joo, noin, joo, kello 9:00. Kyllä, hyvä, 9:00 maissa. Joo, aha, maissa, noin. Mm-hmm. Noin, joo, 9:00 maissa, noin kello 9:00, kyllä, mm-hmm. Hyvä, joo. Hienoa. Larissa, kiitos. Mitä? Larissa, ootko sä aamuvirkko vai ootko sä iltavirkko? Olen aamuvirkko. Aamuvirkko. Monelta sä heräät tavallisesti? Neljältä. Aikaisin.
Aikaisin. Aikaisin, kyllä. Kello 4 tai 4 maissa. Joo. Oletko sä iltauninen, Larissa? Voi olla, 9 minä. Kyllä. Nukuttaako sua jo 9? Nukuttaa, kyllä, kyllä. Hyvä. Kyllä, kiitos. Ja entä Kamana? Joo. Oletko aamuvirkko vai oletko iltavirkko? Aamuvirkko. Aamuvirkko. Monelta sä heräät? Mihin aikaan sä heräät tavallisesti aamulla? Mä herään kello 5. 5:00, joo. 5:00. Joo. Nukuttaako sua illalla jo kello 9 tai 9 maissa? Joo, haluatko nukkua? Joo. Joo. Oletko iltauninen, Kamana? Ei, ei. Okei, mutta nukuttaa. Joo, nukuttaa. Joo, okei. Eli sinä olet iltauninen. Joo, kun sua nukuttaa illalla. Metsä aikaisin nukkumaan, Kamana. Aikaisin. Mm-hmm. Aikaisin, eli ei kello 12 yöllä, keskiyöllä, kello 9. Joo. Joo. Menetkö aikaisin nukkumaan? Aikaisin, joo, nukkumaan. Joo. Mihin aika? Kello 9? 9:00 jo. No niin, joo, eli aikaisin, kyllä. Kyllä, sen takia, että oot aamuvirkko. Joo. Varmasti. Joo, joo, kyllä. Hyvä. Okei. Kiitoksia. Ymmärrättekö kaikki nämä kaikki? Joo. Joo, ymmärrän. Tatjana, Lempi. Joo, ymmärrän. Tosi kiva. Kiitos. Lempi, voitko sä kysyä nyt, mä en tiedä keneltä, vaikka Tatjanalta, Lempi, kysy. Mä kysyin kamera. Tatjanalta vai? Kamera, joo. Okay. Joo. Kysymys. Joo, miksi sinä menee nukumaan aikaisin? Hyvä. Ei, minä menen nukumaan myöhemmin. Tatjana vastaa. Joo, kyllä. Eli Tatjana, Lempi, Tatjana menee myöhään nukkumaan. Uh-huh. Joo, Tatjana, monelta. Mihin aika? Kello 11. No 11, joo, kyllä. Ootsä siis iltavirkko, Tatjana? Joo, mä oon iltavirkko. Joo, ootsä aamu-uninen? Haluatko? Aina minulla on aamu-uninen. Okei, okei. Okay. Monen asti sä nukut, Tatjana, tavallisesti? Tavallisesti minä... heräsin kello 7, mutta joo, kun minulla on vapaapäivä, sitten minä voin pidempään. Joo, joo, pidempään. Okay. Monen asti, jos on vapaapäivä sitten. Monen asti. 10 asti. 10 asti, kyllä, selvä juttu. Se on hyvä. Uni on tosi tärkeä. Tosi tärkeä meidän elämässä. Joo. Kyllä. Hetkonen. Ja sitten Kamana, oletko täällä? Joo. Joo. Lempi haluaa kysyä sulta. Lempi. Joo, kyllä. Joo, kysy vaan Kamanalta nyt. Mitä kello aamu? Monen asti. Monen asti. Sä nukut, niinkö tämä? Joo. Monen asti sä nukut. Tai
mihin aikansa heräät aamulla, Lempi? Joo, mihin aikansa? Mihin aikansa herään aamulla? Hyvä. Mä herään kello 5:00. Joo, kello ehkä pois ja sitten 5:00 mä herään. Joo, mä herään 5:00. Kyllä, aamuvirkko. Joo. Kiitos, Lempi. Kamala, voisitko lukea tämän lauseen? Tässä on mä. Näetkö sä? Joo. Mä valvoin myöhemmin. Joo. Mitä se tarkoittaa? Mä valvoin myöhään. Joo. Joo. Mitä se tarkoittaa? Apua. Mä en tiedä. No, lupa. Jos minä tunnen hyvin ja no feel really good. I don't know how to explain. Finish. Okay. Yeah. Valvoa. Mitä? Kato, lupa. Valvoa, että mitä tehdä? Siis mitä sä teet? Mä valvoin. No, no esimerkiksi voit. Voimistella. Joo, okei. Okay. Mä kysyn, odota. Mitä sä et tee, jos valvot? Mitä sä et tee? What you don't do then? Tämä sana valvoa, eli mä valvon myöhään. Mitä sä et tee? Lupa. Jos sinä et valvoa, joo? Ei, kun jos sä valvot. Mitä sä et tee? Kato tämä kuva. Mitä sä teet? Minä en nuku. Minä en rentoudu esimerkiksi. Joo. Kyllä. Joo. Olla nukkumatta. Ei. Joo. Sä et nuku, eli valvoa. Joo, Kamana, se tarkoittaa, että sinä et nuku. Et nuku, joo. Et nuku, joo. Sä voit voimistella, niin kuin Lupo sanoi. Joo, kyllä. Sä voit tanssia, sä voit tehdä ruokaa, tai sä voit ehkä käydä lenkillä, joo. Tai katsoa telkkaria vaikka ennen nukkumamenoa, joo. Okei, myöhään, ahaa, eli sä et nuku illalla pitkään aikaan. Esimerkiksi kahteentoista asti. Kello 12 keskiyö, joo, ja 12 asti, eli myöhään. Ymmärrättekö? Ehkä mä huonosti selitän nyt. Joo, Marissa, minä ymmärsin. Lupo ymmärtää. Joo. Tatjana, kiitos Larissa. Ymmärrätkö tämän valvoa myöhään? Hyvä. Lempi. Ymmärrän, mutta en voi selittää. Vaikea. Joo. Eli kun sinä valvot, eli sinä et nuku. Joo, kyllä. Joo. Mä tehdään jotain. Joo, tehdään jotain. En voi nukua. Tällä koitaan varavuin. Kyllä. Esimerkiksi minä eilen, mä valvoin myöhään. Joo. Mä menin nukkumaan eilen kello yksi, ehkä kello yksi yöllä. Minkälainen sinä valvoin myöhään, kun sinä menee nukkumaan? Mä katsoin tosi hyvä komedia. Kyllä, lapset kaikki nukkui, kaikki neljä, ja me katsoimme komedia. Tosi hyvä komedia. Me nauroimme täällä. tätä sanaa niin et tottunut. Joo. Nyt sinä tiedät. Ymmärrän, joo. Nyt mä tiedän, mitä tarkoitit. Joo, eli sä et nuku, sä valvot. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Hyvä. Okei, pieni hetki. Vielä hyvä, että mun vauva nukkui nyt, että ei kukaan ei häiritse. Katopa nyt. En saa unta. Me puhutaan, jos sä haluat nukkua, mutta uni ei tule.
Joo, ja sä puhut en saa unta. En saa unta. Joo. Kun sinä haluat nukkua. Joo, sinä haluat nukkua, mutta ei uni ei tule. Lupa. Joo. Ja sä puhut voi vitsi, mä en saa unta tänään. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Tämä. Kuka lukee? Ehkä Tatjana, haluatko lukea tämän? Mulla on univelka. Joo. Univelka. Univelka. Marianna ehkä tietää. Ehkä Larissa tietää. Ehkä Tatjana lukee. Joo. Mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Voisitko selittää? Kun ihminen ei nuku hyvin. Joo. Esimerkiksi hänen täytyy nukkua vielä 2-3 tuntia. Joo. Jatkuvasti. Jatkuvasti. Joo. Eli tänään huonosti nukuin. Ei riitä. Huomenna sama juttu. Nukuin huonosti tosi vähän. Okei. Tai ehkä mä hyvin nukun, mutta liian vähän. Too, how to say? Too little, is it? Joo, too little. Lupa. Eli kun sä et nuku riittävästi. Et nuku riittävästi. Tänään ehkä 6 tuntia sitten huomenna, 5 tuntia ja sitten yli huomenna ehkä 4 tuntia ja jatkuvasti, eli univelkaa. Mä voin venäjäksi kyllä sanoa. Venäjäksi mä voin sanoa, anteeksi, in Russian it means недосыпание. Ja englanniksi hetkonen, what, mitä Lupo, osaatko sä sanoa miten? Sleep debt. Oh, pieni hetki, mä kirjoitan englanniksi, tämä on noin. Englanniksi, jos sinä osaat englantia, tämä. Joo, venäjäksi kyllä, nyt mä oon sanonut jo. Kuka ei ymmärrä? Lempi, univelka. Univelka. Joo, kun mä menen nukumaan usein, niin mä unin velka. Ei, kato. Sä et nuku riittävästi. You don't sleep enough. You know? Okay. Joo. Eli tänään vähän ja huomenna vähän ja yli huomenna vähän. Joo, voi vitsi, koko ajan. Mä ymmärrän, joo. Joo, sä haluat nukua. No niin, kyllä. Sä tämmönen sitten olet uninen tämmönen, että sä haluat koko ajan nukkoa sitten. Mm-hmm. Joo, univelka. Univelka. Joo, niin sanotaan. Mulla on univelka. Miksi mulla on univelka? Koska mulla on tuo pieni, pikkuinen, rakas. Kyllä. Joo. Kaksi tuntia herään. Tämmönen. Heräilen. Heräillä monta kertaa. Joo. Yöllä. Heräillä. Tarkoita uunin verkkaa. Joo. Elikkä heräillä. Lempe. Heräillä. Mä heräilen monta kertaa yöllä. Heräilen. Joo. Heräilen. Ja sitten herätä. Herätä. Okei. Mä heräsen. Ja that's it. Kerran. Yksi joo, kerta. Kyllä. Oh, joo, eri asia. Joo, kyllä vähän eri asia. Mm-hmm. Joo. Ja sitten vielä tosi hyvä sana, nukahtaa. Nukahtaa. Mm-hmm. Missä se on tämä? Mä nukahdan heti ja sitten nukun kuin tukki. Eli kuin tukki tosi hyvin. Joo. Joo. Nukahdan. Ymmärrätkö tämän, Lempi? Silmät, kyllä. Silmät kiinni. Sinä. Ja no niin, ja sinä nukahdat. Hieno selittää, joo.
Minä tälle lisätä semmoinen sohvalla jo nukkaan. Joo, kyllä. Sä katsot tylsä elokuva, tylsä leffa ja yhtäkkiä sä nukahdat. Nukahdan, joo. Että koska niin tylsä, että voi, tai sitten oppitunnilla täällä, jos sua ei kiinnosta, sitten sä voit nukahtaa. Joo, että on. Kyllä. Okei, hyvä. Mä luulen, että ehkä vielä yksi sana on tärkeä, tämä. Voisitko lukea, Lempi, tämän? Kuorsata. Selitä. Kuorsata, minun mielestä kuorsata tosi kova ääni. Joo, kato. Tämä nainen ei saa unta. Ei saa unta. Miksi? Osa hänen miehen kuorsata. Joo, hänen mies kuorsaa. Kyllä. Lempi, entä sä itse? Kuorsaat sä itse? Ei kuorsata. Mistä sinä tiedät? How do you know? En mä tiedä, mutta mä tiedän itse, mä ei kuorsata. Joo, joka ihminen sanoo, että ei, mä en kuorsa. Mutta ei ole tota. Joo, mä kuorsan kyllä joskus harvoin, mutta mulla oli raskauden aikana, pregnant, kohdussa, tai siis no, vatsassa sanotaan niin, vauva. Mm. Joo. Kun olen raskaana ja mä välillä kyllä kuorsasin. Uh-huh. Joo, en tiedä mistä se johtuu. Mistä se riippuu. Hosa, kun tykki hyvin, niin en tiedä kuorsaako vai ei. Joo, kyllä. Joo, kun nukut kuin tukki. No, mutta sun puoliso kyllä tietää. Sun puoliso, sun mies. Joo, kyllä. Joo, sun puoliso tietää, että kuorsaatko sä vai et kuorsaa. Papa-mama, kuorsaako? Kunnella nukumaan. Oho, hän sanoi kyllä vaan. No niin, Pempi. Sä kuorsaat. Kuorsaatko? Joo, vähän. Kyllä. Ja sitten kun ihminen on ottanut esimerkiksi alkoholia, on juonut... edellisenä iltana, ja no joo, yleensä kyllä se kuorsaa, joo, jos on juonut paljon olutta esimerkiksi, tai minusta, mä luulen, niin kyllä voi olla. No entä Kamana, kuorsaat sä? Ei. Mm-hmm. Kuka kuorsaa? Ehkä Tatjana, ehkä Lupo kuorsaa? Ei. Minä en ole varma siinä. Joo, en ole varma kyllä. En osaa sanoa. Onko sulla puoliso lupa? Ei, minä olen vielä todella nuori, jotta mennä naimisiin. Okei, oot sä sinkku siis? Sinkku. Single? Joo, minä olen naimaton. Naimaton, kyllä. Okei, eli sä nukut yksin ilmeisesti. Yksin, joo. Ja sä et tiedä vielä, kuorsaat sä. Joo, varmasti. Ja minä halusin kysyä, meillä on sellainen puhikieli verbi ottaa päikkärit. Onko se sama kuin uinoa, verbi uinoa, tiedätkö? Uinoa. En? Mä en kyllä tiedä, pieni hetki. Uinoa. Uinoa. U-I-N. U-A. Onko se verbi edes? Ei ole tätä verbiä edes olemassa. It doesn't exist. Missä uinoa? No ei.
Nos. Mikä pieni hetki, mikä se on? Ei, minä kyllä en. Ei ole tätä. Ei ole olemassa. Mistä sä otit tämän ja missä sä kuulit lupa? No, ei minun, minun sanastasani. No, ei. Minulla on. No, ei. Ehkä se on sellainen kirja. Kato, tämä. Ei. Uinua. Ei oo. Uinua. Joo, mutta kyllä sitä ei käytetä. Mä uinoa pieni hetke. Nukkoa kevyesti. Ei. Ei ole sama juttu. Aha. Ei ole sama juttu. Päikkärit, kun sinä yöt päivällä, lupa. Aha. Mutta kevyesti sä voit nukkua, voitko sä nukkua kevyesti yöllä? Voit. Se on vain päivällä. Minä otan. Hetkonen. Päikkärit kyllä. Yleensä. No, mä otan päikkärit. Päivällä kyllä, päivän aikana. Joo. Joo. Odota. Katsotaan, mitä englanniksi sit, mitä se sanoo? Slumber. Mä en tiedä kyllä. En englanniksi mä en ymmärrä yhtään. Mikä slumber? Pieni hetki, mä tarkistan vielä. No, uinoa venäjäksi dremat. Kyllä. Joo, uinoa. Kyllä. No, joo, on pakko nyt venäjäksi sanoa kyllä. I have to speak Russian. Että tuota, dremat и поспать днём, да, вот этот дневной сон, вещи разные. Sä voit, joo, kato, sä voit esimerkiksi, sä otat päikkärit ja sä nukut hyvin kuin tukki. Aha. Joo. Eli joo, sä et nuku kyvyesti. Ymmärrätkö sä nyt? Joo, joo, minä ymmärrän. Sä nukut kuin tukki tai sikeästi. Okei. Joo. Ja en minä tiedä, no se, sitä joskus me käytetään kyllä, mutta... Eli uinoa, uusi verbi, lupo, kiitos. Uinoa, nukkua kevyesti. Nukkua kevyesti. Rytmi. Joo, lempi. Rytmi. Yeah. Kyllä, joo. Okay. Hyvä. Yeah. Nyt mä sanon teille kiitos. Onko kysymyksiä, anteeksi vaan, onko kysymyksiä mulle nyt? Haluatko kysyä? Kamana, Lupo, Lempi, Tatjana, Larissa, kaikki Tsuet ja Marianna ja kaikki, jotka on täällä. Haluatteko, onko kysyttävä? Onko kysymys? Kaikki on selvä. Kiitoksia paljon. Joo. Kiva ymmärrä. Okei. No niin. Toivottavasti sä olet oppinut tänään pari uutta sanaa ja sitten käytät näitä sanoja sun arkielämässä. Joo. Kiitos paljon. Nähdään sitten ensi viikon sunnuntaina. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos teille. Moi moi. Kiitos. Joo, moikka. Moi moi. No moi! Tervetuloa!